දුවනවද? නෑ මම මේව දුවන්නේ නෑ. විදිනවා. විදියෝ. විදිනවා. Nävidin eräs, nätin ne devian Kottele viterai däkki happetimaan Make unta viterai kämmä dillisedimaan Eri jankiua kattamaava pinian Härum lakseja piljan tällä handia Etänä mulle ei kai tamat mä kaata baktia Kollama jarangin mal vakti Rapsella mata daana ja ne Kui vandia Kukan bala pino kotsar särä unat kandia Optimaa jaavin belun juga ja avasandia Singasanne mage ae taive udurangia Lulla valle nätti missä ei kaneo tämme siddiä Eikä jaave kalavan kotu kerla tiba vittiä Itene teika ranne epämatte irdia Ummella maava tänne smokan ema muke pilliä Sen puolella vättu nämä vätune polven hassata Että meka jättä eddi buruutti renga hakata